Ne hevosratsuilla, mä menin ratsuilla, hevosratsuilla, kaverini kanssa vaan. Me lähdetty pois, me hevosilla mentiin pitkin rantaa, koko rantaa, meren rantaa, hevosilla mentiin santaan. Ei ne tehnyt lantaa, ei minnekään, ei minnekään, mä olin silloin vielä nuori, eka luokkalainen. Nyt mä olen jo 16. Hei, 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 kuunnelkaa, täällä on luvun mulle tärkeää. Hevosratsuilla mentiin kaverini kanssa, yksin me oltiin, jee, jee. Serni ja Nardi on hevoselle nimet, ei niillä muita annettukaan. Kukaan ei kieltänyt hevosten nimiä, ne on meidän omia, mun kaverini on myös omistanut. Menisittekö tekin hevosilla? Tämä on yksiä lauluja, mistä minäkin pidin. Ja hevosilla mentiin kovaa niin, että kohta tipuin selästä. Ei se muakaan haitannut, mutta kaverini ei ollut enää hevosen selässä, vaan tippui rannalle. Hevosratsulla mentiin, eikä kukaan sitä saa.